Krista Salminen, terve. Moi. Mitä sulla on päällä? Hienot vaatteet. Ihanat on pin-up-karakesta, tällaiset pin-up-henkiset vaatteet. Täällä on ihana tämmönen punainen tylli. Ja. Sä jaat tänään ton vuoden albumipalkinnon. Ja. Kenelle se menee sun mielestä? No mä ehkä toivon, että J. Karjalaiselle, että mä pääsen halaamaan häntä. On, muutkin on kyllä ihania, muitakin voin halata. Mut jos täytyy sanoa yksi. Mitä odotuksia sulla on tältä illalta? Mä menen ehkä silleen niin kuin vaan tässä hetkessä elän, että tosi ihanaa, mä oon tähän asti nauttinut, mulle on laittu ihanat nämä meikit, ihanat hiukset, sit mä oon saanut säpistää tuolla kaikkien ihanien kanssa tuolla takahuoneessa. Siskon Peti alkoi tammikuun alussa ja saavutti suursuosioon, yllättikö? Yllätti kyllä siis, että meidänkin mielestä se on hirveän hauska, mutta eihän sitä voi olla varmaa, että onko muiden mielestä. Ja yllätti kyllä ne katsojaluvut siinä alussa, iloisesti. Siellä on vielä jaksoja tulossa. Onko siellä mitä tulossa vielä? Mitäs siellä on tulossa? Siellä on tulossa niinku, niissä on eri teemoja. Niin. No mä muistan sen viimeinen jakso, sen teema on vissiin niinku loppu. Tavallaan se on viimeinen. Siinä on vähän synkkiäkin aiheita siinä viimeisessä. Mikä on sun mielestä hauskin sketsi, mitä te olette sinne tehnyt? Onko se tullut jo vai onko se vasta tulossa? Voi ei, mä en oikein muista. Niin paljon on kyllä hauskoja, mutta siinä on tulossa kyllä yksi tosi hauska sellainen, missä mä oon äiti ja mulla on pieni tytär ja sitten mun niinku uusi miesystävä on tulossa tapaamaan eka kertaa tätä tytärtä ja sitten se tytär vie sen huomion ja mä oon tosi mustasukkainen se. Sitä odotellaan. Teillä myös joka jaksossa on joku musiikkiesitys, jotka on ollut tosi hienoja. Onko näistä nyt, kun ollaan musiikkikaalassa, niin mahdollisesti jotain levytyksiä tulossa? Kyllä toivottavasti on tulossa ja toivottavasti on tullut kiertuetta ja kaikki. Mähän olen ehdottanut, että KOM-teatterissa olisi sellainen lauluilta, mutta muut ei ole vielä suostunut siihen. Ehkä menen yksin sitten. Mä osaan kaikkien muidenkin stemmat. Sä oot aina ollut tommonen oma itsesi. Niin miltä susta tuntui lähteä tekemään ei niin hauskoja ihmisten kanssa televisio-ohjelmaa? No joo, mä ajattelin, että he ei olisi niin hauskoja, mutta kyllä he olikin yllättävän hauskoja. Ja mähän ehdotin alun perin, että tämän ohjelman nimi olisi Krissen Peti, mutta sitten päädyttiin kuitenkin Siskon Peti. Mä oon iloinen, että he tuli tähän mun ohjelmaan mukaan tietysti. Onko jatkoa tulossa? Onko puhuttu tästä? Kyllä mahdollisesti on. Sanotaan, että todennäköisesti. Miten meinasit juhlia tänään? No, mullahan on huomenna Raumalla asti esiintyminen ja mä oon katsonut, että sinne menee bussi jotain 4,5 tuntia. Niin mun täytyy lähteä suht ajoissa. Että mä ajattelin, että mä meen ehkä viimeistään 2 nukkumaan, näin mä oon ajatellut. Riippuu siitä, että haluuks Jared Leto lähteä mun kanssa vielä jatkoille. Jared lähtee sun Raumalle, mutta... Missä sua on mahdollista nähdä nyt? Onko sua mahdollista nähdä nyt kevään ja kesän aikana missään? Niin kuin tällä lailla. Muualla kuin Raumalla. Joo, varmaan mun kodin lähellä. Ja sitten esimerkiksi on tulossa Hämeenlinnaan tuollaiset stand-up-festarit vuosittaiset, tomaatteja, niin siellä ainakin. Siellä on kaikki hauskat, kaikki stand-up-koomikot ehkä siellä esiintymässä toukokuussa. Hyvä, kiitos paljon ja mukavaa iltaa. Kiitos.